Me ollaan Lumijoen etsintävenetiimi, joka on vapaaehtoinen vesistöetsintä erikoistunut yhdistys. Toiminnassamme on mukana 6 henkilöä sekä koulutuksessa oleva sympaattinen ruumiskoira Jero. Me toimitaan täysin talkoovoimin, joten kaikki ulkopuolinen tuki on meille elintärkeää. Suoritamme vesistöetsintää Suomessa ympärivuotisesti. Kesällä etsinnät suoritetaan veneillä ja talvikaudella jääpeitteiden päältä. Käytössämme on erikoisvalmisteinen alumiinivene SP Fortuna, jonka saimme lahjoituksena etsijäkunnalta Reino Savukoskelta. Koet käytössämme on myös vedenalainen kuvausrobotti, jolla voidaan kuvata jääpeitteiden alta. Haasteita vesistöetsintöihin tuo sääolosuhteet, laajat etsintäalueet ja syvät sekä sameat vedet. Toimintamme koostuu etsintöjen lisäksi koulutuksista, harjoituksista ja toiminnan esittelystä eri tapahtumissa. Kadonneen ihmisen löytyminen on tärkeää. Pahinta on omaisten tuska, kun kadonnutta ei löydy. Haluamme auttaa pyytteettömästi ja toimia viranomaisten apuna haasteellisissa vesistöetsinnöissä sekä tuoda omaisille avun. Me tehdään tätä täysin sydämestä ja halusta auttaa muita ihmisiä.